No niin, morjessa vaan kaikille kakkoskanavan katsojille. Jotkut tuli just vähän aika sitten valittaa, että onko tämä kanava kuollut. Mä sanoin, ei ole kuollut. Ja sitten ruvettiin valittaa, että onhan se kuollut, pälä. Niin ei tää oo kuollut. Mulla ei vaan ole ollut aikaa kuvata tänne mitään. Sama juttu mun ykköskanavallekin on tullut paljon vähemmän videoita kuin yleensä, joten no can do. Ja toinen syy, miksi tälle kanavalle ei ole tullut videoita, on se, että mä teen pääasiallisesti NBA-videoita tälle kanavalle. Niin mä oon nyt pelannut siinä pelkkää GM-modea, josta ei oikein voi tehdä videota. Ei oo oikein tehnyt mieli pelaa My Careeria tai My Teamia, josta mä teen näitä videoita. Joten siinä on toinen syy myöskin, miksi ei ole tullut tälle kanavalle mitään. Mutta mä ajattelin kertoa teille itse asiassa tällä kertaa mun 5 lempipelaajaa ja sitten 3 joukkuetta, joita mä kannustan tavallaan. Joten eiköhän aloiteta 5 pelaajasta ja tää oli oikeasti vaikea miettiä, ketkä 5 on mun lempipelaajia. Koska mulla on aika monta sellaisia, joista mä tykkään. Mä voisin tehdä top 10 listankin oikeastaan, mutta se on vähän liian pitkä, joten mä päädyin tähän top 5. Joten aloitetaan sijasta 5, joka menee Carmelo Anthonylle. Mä oon aina tykännyt siitä, hemmetin hyvä heittää, pelaamaan, ja on ollut atleettinen, ei ehkä ole enää ihan ykköskunnossa, mutta silti tykkään tosi paljon siitä. Tällä kaudella on ollut vaan aika paljon ongelmia loukkaantumisten kanssa, niin ei ole oikein päässyt kunnolla vauhtiin, ja Knicksilläkin mennyt aika päin kuussa tää kausi, joten sellaista se välillä on. Ja siellä 4 mun lempipelaajista on LeBron James, totta kai. Pelasi Clevelandissa ennen, kun tuli sitten Miamiin 4 vuodeksi. Voitti Miamin kanssa 2 mestaruutta. Oli ihan älyttömän hyvä Miamissa. Mä en sanoisi, että se oli silloinkaan mun lempipelaaja silloin Miami-ajoilla. Oli kyllä yksi lempipelaajista silloinkin, mutta ei ehkä myöskään lempipelaaja, vaikka se pelasi mun ykkösjoukkueessa, jonka te kuulettekin ihan pian. Ja LeBron on siis ihan älyttömän atleettinen, maailman paras pelaaja, mutta ei mun lempipelaaja, vaan yksinkertaisesti näin. Ja siellä 3. Tätä mä veikkaisin, että kukaan teistä ei olisi arvannut, nimittäin 3. siellä mun lempipelaajista on Z-Bow, eli Zach Randolph. Memphisin mies. Mä oikeesti siis, jokin siinä pelaajassa on vaan, että mä tykkään siitä pelaajana. Sellainen iso, massiivinen jyrä PF-paikalla. Ihan hyvä heittämään, ihan sairaan isokokoinen. Ei ehkä mikään hirveän atleettinen ole, mutta vieläkin pärjää aika loistavasti. Playoffeissakin tehnyt joku lähes 20 pistettä per peli. Ja mä vaan tykkään siitä äijästä, en tiedä mikä siinä on. Ja siellä 2 on Superman Dwight Howard. Siis ihan mun lempisentteri, melkein lempipelaajakin. Siis se on vaan se Superman-dankki täällä Donkey-kisassa oli kyllä niin mahtava. Mutta Dwight Howard, sentteri, mä tykkään isoista pelaajista. Niinku, mulle ei, vaikka mä tekisin top 10 lissa, niin sinne ei mahtuisi oikeastaan yhtään pointtia. Ehkä 1 tai 2 niinku shooting guardia. Mut suurin osa olisi niinku SF, PF tai sentteripaikalta. Mä tykkäsin Howardista vielä enemmän silloin, kun se oli täällä Orlandossa. Silloin se oli ihan parhaimmillaan ja mä vaan rakastin sitä pelaajaa. Nykyäänkin yksi mun lempipelaajista ei ihan pääse kärkipaikalle, koska se on varattu eräälle toiselle pelaajalle, jonka kuulette nyt. Nimittäin mun lempipelaaja number 1 on Dwayne Wade, Heatin konkari. Pelannut koko uransa Miami Heatissä. Oli jo voittamassa 2006 Miamin ensimmäistä mestaruutta, ja mä vaan tykkään siitä äijästä. Ollut kovalla tasolla nyt viimeiset 10 vuotta. Ja Dwayne Wade on muuten ainoa pelaaja, jonka pelipaita mulla itselläni on. Se on just tuolla kaapissa tällä hetkellä. Mulla ei ole kenenkään muun pelaajan pelipaitaa kuin Dwayne Wadein. Ja se oli siksi, koska mä vaan tykkäsin siitä niin paljon. Mun lempipelaaja ollut. Ja sitten mun 3 joukkuetta, jossa mä tykkään tosi paljon, niin siellä 3 on New York Knicks, jossa mä jo selitin. Carmelo on ollut loukkaantuneen tämän kauden. Ja Knickseillä muutenkin mennyt aivan päin kuussa tää kausi, mutta aina ei voi voittaa, niin se vaan on. Ja mun kakkosjoukkue on Memphis Grizzlies, joka on just nyt muuten pelaamassa playoffeja Golden State Warriorsia vastaan. Johtaa 2-1, joka on aivan loistavaa. Ei uskoisi, että Golden State olisi häviöllä playoff-sarjaa jollekin, mutta niin se vaan on.
Memphis Grizzlies Marc Gasolin, Z-Bone ja Conleyn joholla johtaa 2-1 Warriorsia. Toivottavasti pääsee vielä jatkoon siitä konferenssifinaaliin asti ainakin. En tiedä pääseekö enää siitä eteenpäin, mutta toivotaan parasta. Ja siellä 1 sitten Miami Heat, yllätys. Siinä on vaan se joukko, jos mä tykkään. Mä en rupea yhtään sen enempää selittämään miksi ja miten mä sitä kannustan, mutta näin se vaan on. On nyt 2009 vuodesta asti kannustanut sitä. Ja sit kun tuli Big Three sinne, niin mitä aikaa. Bosh, Wade ja LeBron, 2 mestaruutta 4 kaudessa ja 4 finaalipaikkaa. Siis aivan älytöntä. 4 finaalipaikkaa, 2 mestaruutta 4 vuodessa. On se aika uskomatonta. Mutta näin. Tässä oli tää video. Vähän selitystä ja vähän näitä mun lempijoukkueita ja pelaajia. Mutta ei mulla muuta. Mä yritän nyt tehdä vähän aktiivisemmin tällekin kanavalle. Se on mun puolesta. Morjens, näkemiin!